lähdetään sitten rillaamaan, kun tultiin tuolta tunturista. Lähdetään makkaran syömään. Miehet menossa ja tällä voi laittaa tässä lihat makkarasta, voi kääntää loimuttaa kalat siinä. Siihen voi laittaa muurinpohjapannon päälle ja laittaa sillä siinä ruoka. Sitä voi pyöräyttää tänne sivuun ja tänne kuumaa muurinpohjapannua nostaa koskaan pois. Sitten me ruvetaan syömään, niin me otetaan täällä polvipöydät. Meillä on lautasalustat, haarukat ja veittet, puksat, salaattiottimet ja ei muuta kuin ruoan syöntiin. No niin, Joonas siinä ottaa vähän päiväunia. Istutaan tässä vähän ja rillaamaan. Nostatko sä papalle kättä? Nostatko sä vähän kättä, papa? No, papalle. No. Tuliko Joonas moottorikelkalla? Tuliko sinä? Toppako tässä on tämmönen hieno hattu, jota ei laiteta. Siihen kuuluu kaikki fileerauspuukko, lapinleuku, on lämpömittarit, on kello, vieras kirja, sitten siinä on polvipöydät, kaikki kännykkä seinällä ja on pullonaukasijana, siinä on joulupukki. Tämä grillilaite itsessään on erittäin hyvä laite tässä. Siinä on grillauspöytä ympärillä, se on hiilille tarkoitettu. Poron taljat.